Edustaja Nurminen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Hyvinvointialueilla on aloitettu lukuisia YT-neuvotteluja. Te leikkaatte hoitotakuusta ja vaikeutatte ihmisten hoitoon pääsyä. Vanhuspalveluita heikennetään, lääkärikäynnit kallistuvat, sairaaloita suljetaan, rahaa sekä tekijät siirretään yksityiseen terveydenhuoltoon. Tähän Orpon hallituksen arvovalinnat ja säästöt ovat johtaneet. Näiden toimien seurauksena luottamus julkiseen terveydenhuoltoon on romahtanut. Eikä ihme, sillä esimerkiksi selkäleikkaukseen voi joutua odottamaan tuskissaan jopa vuoden. Hallituksen terveyspolitiikassa on yksi suunta. Julkista terveydenhuoltoa kuristetaan ja yksityiselle terveysbisnekselle on luvassa voittoja. Ministeri Juuso, te teette nyt 130 miljoonan euron leikkauksen hoitoon pääsystä. Se vastaa neljäsosaa terveyskeskuslääkärien määrästä. Miksi vaikeutatte ihmisten hoitoon pääsyä? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tuli aika paljon syytöksiä nyt minua ja hyvinvointialueita kohtaan, mutta korjaan ainakin yhden syytöksen. Yhtään sairaalaa ei olla lakkauttamassa, tämä oli täysin väärä tieto. Se, että hyvinvointialueilta säädöksiä ja velvoitteita muutetaan, niin se on toive, mikä on enimmäkseen tullut hyvinvointialueilta itsetään. Tehdään normin purkua, helpotetaan heidän työtänsä ja muistetaan koko ajan, että hyvinvointialueet saavat ensi vuonnakin 2,2 miljardia euroa lisää rahaa. Ja tarkoituksena tietenkin on, että ja haluamme, että kaikki ihmiset saavat hoitoa, mutta jossakin tulee kustannuskatto vastaan, eli meidän täytyy pystyä jarruttamaan niitä nousevia kustannuksia, ihan kuten sote-uudistuksen yksi tavoite oli, että hillitsemme kustannusten kasvua. Ja te puhutte leikkauksesta, mutta samalla me annamme sinne aika paljon lisää rahaa. Kiitoksia. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää tähän aiheeseen liittyviä lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Nurminen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ministeri, te ette selvästi kanna vastuuta ihmisten hoitoonpääsystä, koska pidennätte hoitoonpääsyä 3 kuukauteen. Eikä se yksissään riitä. Samalla te teette valtavat korotukset asiakasmaksuihin vuodenvaihteessa. Lääkärikäynnin hinnat nousee 22,5%, poliklinikkamaksut nousevat 45%. Nämä nostot ovat täysin irtaantuneita todellisuudesta, koska meillä on jo nyt 440 000 asiakasmaksua perinnässä. Ministeri Juuso, jopa HUSin lastensairaalasta on viestitetty, että niiden perheiden osuus on kasvanut, joiden sairaalamaksut joutuvat perintään. Sairaiden lasten vanhemmatko ulosottoon? Me emme hyväksy tällaista ihmisten nöyryyttämistä, emmekä tätä äärimmäisen hädän sivuuttamista. Ministeri Juuso, hoitoon pääsy on jokaisen suomalaisen oikeus. Ymmärrättekö te, että näin merkittävät maksujen korotukset ovat monelle este päästä hoitoon? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Valtiontalouden heikko tilanne tarkoittaa, että meidän täytyy pyrkiä jarruttamaan julkisen talouden kustannusten kasvua. Tämän tiedätte kaikki. Asiakasmaksujen korotukset ovat yksi viime kevään kehysriihessä päätetyistä toimista, joilla säästämme 150 miljoonaa euroa. Ne on kuitenkin vain maksimimaksu, mitä voidaan periä. Ja huomautan myöskin, että hyvinvointialueilla on mahdollisuus kohtuullistaa näitä maksuja, mikäli potilaan maksukyky on niin huono, että hän ei näitä pysty maksamaan. Eli kyllä tässä edelleenkin on ihan mahdollista ja kaikilla on oikeus ja pääsevät kyllä hoitoon. Nämä maksuthan laskutetaan jälkikäteen, eli tämä ei estä kenenkään hoitoon pääsyä. Mutta se jälkikäteismaksut, mistä tulee, totta kai niistä pitää pystyä hyvinvointialueiden kanssa neuvottelemaan ja ihan viimesijaisesti toimeentulotukena ne saadaan. Kiitoksia. Edustaja Berg, olkaa hyvä.
Arvoisa puhemies! Hoitotakuun romuttaminen on älytöntä politiikkaa. Tämä hallituksessakin täytyy viimeistään huomata hoitotakuun heikentämistä koskeneella lausuntokierroksella, jonka palaute oli lähes pelkästään kriittistä. Ainoastaan 5 lausunnonantajaa 96 kannatti perusterveydenhuollon hoitotakuun löyhentämistä. Marinin hallituskauden päätös, jolla hoitotakuu on kiristynyt jo 2 viikkoon, on toiminut. Kun te nyt teette virheen ja viette hoitotakuun 3 kuukauteen ja tosiaan viette samalla pois 121 miljoonaa euroa hyvinvointialueilta, joka vastaa noin 1/4 nykyisten terveyslääkärien määrästä. Kysyn vielä kerran ministeri Juusolta, miksi te heikennätte ihmisten hoitoonpääsyä? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, myöskin tämä hoitotakuun palautus 3 kuukauteen on viime kevään kehysriihen päätöksiä, jonka perusteella säästämme 96 miljoonaa euroa. Tämä teidän mainitsemanne luku oli väärin, koska olemme sulkeneet pois tästä alle 23-vuotiaiden osalta. Eli heillä pysyy edelleenkin 14 vuorokaudessa. Painotan tässä myöskin sitä, että hoitoonpääsy on parantunut pitkälti sen vuoksi, että erilaisia digitaalisia etävastaanottoja on otettu käyttöön. Ja niiden osalta en usko, että niitä otetaan pois käytöstä, vaan toivon tietysti, että ihmiset edelleenkin pääsevät hoitoon. Tässä täytyy muistaa se, että kun hyvinvointialueilla on paremmat mahdollisuudet tehdä priorisointia ja päättää sillä perusteella, kenellä on kaikista kiireen tarve päästä sinne hoitoon, he myöskin pystyvät satsaamaan juuri heidän hoitonsa jatkuvuuteen ja vaikuttavuuteen eri tavalla. Eli ei tarvitse keskittyä pelkästään siihen, että joka ikisen on päästävä sen 2 viikon sisällä, vaan voidaan katsoa, että mikä on se hoidon tarve. Palaamme tässä vähän reilu vuoden aikaiseen tilanteeseen, eikä meillä silloinkaan ollut mitään hätää. Kiitoksia. Edustaja Lindén, olkaa hyvä. Arvoisa ministeri, arvoisa puhemies, puutun aluksi siihen, että kyllä budjettikirjan sivulla 330 on 2 eri riviä. Toisessa lukee miinus 96, sen alapuolella miinus 25 hoitotakuusta pois. Yhteensä 121 miljoonaa, aivan kuten edustaja Berg tässä äsken sanoi. Mutta minun varsinainen kysymykseni oli se, että Suomessa on varsin hyvä työterveyshuolto. Me sosiaalidemokraatit kannatamme sitä. Se on maksutonta käyttäjille. Meillä täällä eduskunnassa se taitaa olla maan parasta tasoa. Kiitos siitä. Mutta 3,6 miljoonaa suomalaista on työterveyshuollon ulkopuolella. Me haluaisimme, että heillä olisi myös yhtä hyvä perusterveydenhuolto kuin on työterveyshuolto. Eli monipuolista, ennaltaehkäisevää, maksutonta. Miksi te ajatte linjaa, jossa rahat otetaan pois, juuri ne rahat, jotka on ajateltu sinne hyvinvointialueelle tähän perusterveydenhuoltoon? Olette usein sanoneet, että se on yleiskatteellista se raha. Niin se on, mutta hallituksella on 2 kovaa keinoa, laki ja raha. Hoitotakuulaki ja siihen annettava lisärahoitus, jolla tämä asia voitaisiin panna kuntoon. Miksi peruutatte juuri tämän kohdan sieltä hyvinvointialueiden rahoituksesta? Hyvä. Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Kyllä me kaikki varmasti toivomme sitä, että kaikilla Suomen kansalaisilla olisi yhtä hyvä pääsy terveydenhuoltopalveluihin kuin työtä tekevillä työterveyspalveluihin. Julkisella puolella meidän täytyy tunnustaa, että kustannukset kasvavat räjähdysmäisesti. Meillä on myöskin pulaa lääkäreistä. Useista eri erikoislääkäreistä on pulaa, hoitotyöntekijöistä on pulaa. Tämä asettaa tälle toiminnalle omat haasteensa. Me yritämme totta kai parantaa tilannetta ja yksi tällainen tuleva uudistus, mistä ministeri Grahn-Laasonen on juuri tiedottanut, on se, että me tulemme tuomaan mahdollisuuden yli 65-vuotiaille päästä yksityislääkärille samalla asiakasmaksulla kuin mitä julkisen puolen oma vastuumaksu. Hyvät edustajat, pyydän välttämään ylenpalttista hälinää silloin, kun ministeri vastaa hänelle esitettyihin kysymyksiin. Edustaja Mattila, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies. Hoitotakuun keventäminen saattaa luoda mahdollisuuksia kehittää nykyistä enemmän hoidon laatua ja suunnata voimavaroja palvelujärjestelmää eniten tarvitsevien hoidon saatavuuteen ja laatuun. Asiantuntijat ovat kuitenkin jo arvioineet, ettei tämä toteudu, jos hoitotakuun keventäminen kytketään perusterveydenhuollon lisäsäästöihin, jotka ovat hyvinvointialueiden raakaa todellisuutta tänä päivänä. Lääkäriliitto on ehdottanut omaa lääkärimallia vaihtoehtoiseksi tehostamistoimenpiteeksi. Oulussa on Tuiran kaupunginosassa toteutettu omaa lääkärimallia niin menestyksekkäästi, että puhutaan Tuiran ihmeestä.
Arvoisa ministeri Juuso, missä vaiheessa omalääkärimallin valmistelu on ministeriössä? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hyvinvointialueet voivat itse ottaa käyttöön omalääkärimalleja ihan haluamassaan tahdissa. Viimeisen omalääkärimallin käyttöönotto on tapahtunut Kainuussa, Kainuun hyvinvointialueella. Pisteet siitä. Meillä on myöskin tarkoitus vielä tehostaa omalääkärimallin käyttöönottoa osoittamalla osa niistä Kela-korvauksiin tarkoitetusta varoista omalääkärimallikokeiluihin ja pilotteihin, ja sekin on ministeri Grahn-Laasonen eilen tiedottanut. Kiitoksia. Edustaja Krista Kiuru, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kyllä tässä jää oikeastaan sanattomaksi. Te, ministeri Juuso, olette vastuussa siitä, että te varmistatte Suomessa sosiaali- ja terveyspalveluiden riittävyyden niin, että ihmiset pääsevät hoitoon. Mitä te nyt eduskunnalle esitätte? Te esitätte, että 3200 lääkäriä olisi jatkossa vähemmän töissä, niin että hoitoon pääsy merkittävästi tosiasiassa vaikeutuu. Se on neljännes meidän lääkärikunnasta. Kysynkin, että miten te voitte esittää tällaista? Ei auta yhtään, että sanotaan, että Grahn-Laasonen puuhailee lisärahoituksen saamista yksityiseen järjestelmään. Te olette vastuussa tästä kysymyksestä. Miksi te esitätte hoitoon pääsyn vaikeutumista tällä tavalla ja vielä puolustelette sitä, että tämähän ei merkittävästi muuta tilannetta reilun vuoden takaiseen? Minusta se on käsittämätön argumentti teiltä, jonka pitäisi tuntea järjestelmä ja hoitoon pääsyn heikentämisen vakavuus. Tämä on vakava kysymys, ministeri. Minä kysynkin nyt teiltä, että miten te kehtaatte esittää tällaista ja vielä kertoa, että te olette lisäämässä ensi vuoden rahaa, kun teitte ole niin tekemässä. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kyllähän tässä menee oikeasti ihan sanattomaksi, kun kuuntelee näitä syytöksiä, ja ymmärrän kyllä, että edustaja Kiuru puolustaa viime kaudella itse tekemään hallituksen esitystä. Tästä viime kaudella saimme perinnöksi useita hallituksen esityksiä, joita valtiontalous ei kerta kaikkiaan kestä, eikä meidän hoitohenkilöstön puute, lääkäreiden puute, niin ei mahdollista kaikkia sitä, mitä viime hallituksessa toivottiin. On aivan selvää, että meidän tulee seurata tilannetta koko ajan hoitoon pääsyä. Me seuraamme useita eri indikaattoreita, mikä liittyy hyvinvointialueeseen. Pidämme silmät ja korvat auki, koska riittävät palvelut on turvattava. Kiitoksia. Edustaja Forsgren, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hallituksen päätökset hoitotakuun höllentämisestä ja perusterveydenhuollon rahoituksen leikkauksista vaarantaa kansalaisten yhdenvertaisen hoitoon pääsyn, joka on todella vakava kokonaisuus. Kivut ja vaivat kun ei jonottamalla katoa. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan hoitoon pääsy on parantunut hyvinvointialueilla hoitotakuun tiukentamisen seurauksena, mutta tämä myönteisen kehityksen hallitus nyt katkaisee. Hoitoon pääsy määräaikojen romuttaminen terveydenhuollossa antaa signaalin, että perustason palveluiden kehittämisestä ei pidetä enää prioriteettina. Kysyisinkin ministeri Juuso teiltä, kuinka hallitus varmistaa, että hyvinvointialueet pystyvät edelleen takaamaan sujuvan hoitoon pääsyn ja hoidon jatkuvuuden, kun leikkaukset vaarantavat palvelujärjestelmän kyvyn vastata kansalaisten tarpeisiin ja lisäävät samalla inhimillistä kärsimystä? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos seuraa koko ajan hoitoon pääsyä erilaisilla indikaattoreilla. Meillä on myöskin valvontaviranomaiset eli Valvirat ja aluehallintovirastot, jotka tekevät oman osuutensa tässä työssä. On meidän kaikkien etu, että sosiaali- ja terveyspalvelut toimivat tyydyttävästi ja ihmiset pääsevät hoitoon, ja hallitus ilman muuta myöskin tähtää tähän tavoitteeseen. Samaan aikaan meidän täytyy myöskin muistaa tämä kustannusten hillinnän tavoite. Meidän täytyy suhteuttaa palvelut siihen, että meillä on todella kova pula lääkäreistä ja vuokralääkäreitä halutaan vähentää ja noin poispäin. Eli asiaa täytyy tarkastella kokonaisvaltaisesti, mutta tavoite on ilman muuta ja tahtotila se, että ihmiset saavat hoitoa silloin, kun he tarvitsevat, ja parasta mahdollista, mitä Suomi voi tarjota. Kiitoksia. Edustaja Tuppurainen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies,
Terveys on suomalaisille tärkeä asia. Se käy ilmi kaikista kyselyistä ja suomalaiset arvostavat sitä, että he pääsevät ajoissa hoitoon. Hoitoon pääsy on se kaikkein keskeisin asia, josta te, ministeri Juuso, olette vastuussa. Mutta mitä on tapahtumassa, kun katsomme tosiasioita? Niin teiltä on tulossa kaksoisisku nimenomaan hoitoon pääsyyn. Ensinnäkin te romutatte toimivan hoitotakuun, eli pistätte kansalaiset 3 kuukauden hoitojonoihin. Ja toiseksi vuoden vaihteessa on tulossa ennätykselliset 10% korotukset asiakasmaksuihin, joka muodostaa monelle tavalliselle kansalaiselle esteen hakeutua hoitoon. Ja vielä kaiken kukkuraksi rahat niin hoitotakuusta kuin myös nämä asiakaspalvelumaksujen korotukset viedään pois hyvinvointialueelta, etteivät voi parantaa palveluita. Mitä tästä kansalaisen pitäisi ajatella? Siellä hoitojonossa tai siellä ulosotossa jo entisestään korkeiden maksujen vuoksi, miten te, ministeri Juuso, turvaatte suomalaisten hoitoon pääsyn? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, minä uskon, että kansalaiset ymmärtävät Suomen taloudellisen tilanteen tässä hetkessä ja tänä päivänä. Se on aivan selvä, vaikka oppositio ei sitä ymmärrä, mutta minä uskon, että kansalaiset kyllä ymmärtävät. He ymmärtävät myöskin se, että hoitoon pääsy ei ole kiinni siitä, että se maksimiaika on se 3 kuukautta, vaan tarpeen mukaan. Ja se on tosiaankin vain se maksimiaika, jonka aikana hoitoon pitää päästä. Hoidon tarpeen arviointi on meillä Suomessa hyvin ammattitaitoista, ja sen perusteella priorisoidaan myöskin se, että kenellä on kaikista kiireen päässä hoitoon, ja se hoitoon pääsy tapahtuu joskus jopa vuorokauden varoitusajalla. Eli kyllä uskon, että tämä on, me selviämme tästä kyllä, ja varmasti voimme kaikkien hoitoon pääsyn turvata. Kiitoksia. Edustaja Pekonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, pääministeri Orpo, te lupasitte kesällä 2023, että hallitusohjelmanne sote-kirjaukset eivät tarkoita leikkauksia palveluihin. Nyt kuitenkin kaikesta leikataan, aina lastensuojelusta vanhusten palveluihin. Ja kun me eduskuntavaaleissa sanoimme, että kokoomuksen sote-linjaukset tulevat johtamaan hoitajien irtisanomisiin, niin te, pääministeri, väititte tätä valheeksi. Nyt ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että hoivakodeista irtisanotaan henkilöstöä ja vanhukset ollaan jättämässä heitteille. Teidän budjettiesityksenne myös kurittaa aivan törkeällä tavalla sairaita ihmisiä. Asiakasmaksuja korotetaan, lääkekustannuksia nostetaan, sairauspäivärahaa leikataan ja hoitoon pääsyä vaikeutetaan. Pääministeri Orpo, minä kysyn teiltä, kuinka monta näistä toimista te kerroitte etukäteen eduskuntavaaleissa? Ja kuinka moni näistä toimista ajettiin läpi sammutetuin lyhdyin? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Iso ongelma on se, että meidän väestö ikääntyy, terveydenhuollon, erityisesti erikoissairaanhoidon kulut kasvaa hurjaa vauhtia, ja Suomessa on tämä tiedostettu 15 vuoden ajan. Siksi sote-uudistusta on tehty, ja siksi varmasti edellinen hallituskin sen teki. Tosiasia on se, että ne kulut kasvaa vielä nopeammin kuin kukaan osasi ennustaa. Me joudutaan lisäämään ensi vuodelle 2,2 miljardia, 2 200 miljoonaa lisää rahaa hyvinvointialueiden rahoittamiseen, jotta me turvaamme suomalaisten palvelut, jotta me turvaamme ne palvelut. Ja kun tämäkään ei riitä, niin siksi me joudutaan tekemään myöskin lainsäädännöllisiä muutoksia, jolla me annetaan tilaa hyvinvointialueille suoriutua tehtävästään vanhusten palveluista, neuvolapalveluista, terveyskeskusten pyörittämisestä. Me tehdään koko ajan töitä hyvinvointialueiden kanssa, jotta me löydämme parhaita tapoja. Me ajamme sisälle uutta terveysteknologiaa, digivastaanottoja, etälääkärimahdollisuuksia ja niin edelleen. Todella paljon tehdään tällä hetkellä yhdessä. Ja me nähdään jo, että alueilla on eroja, joissakin on päästy tosi hienosti eteenpäin. Tehdään tätä nyt yhdessä ja lopetetaan tämä sättiminen ja haetaan niitä parhaita tapoja. Ja tutustukaa vaikka ministeri Grahn-Laasosen eilen esittämään Kelakorvausmalliin, jota te tietenkin aina haukutte, aivan kiitoksia, erinomainen uusi tapa. Edustaja Merinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, te annoitte aika paljon rahaa Kela-korvausten kautta, ministerit ja hallitus, terveysjäteille. Ja pääministeri Orpo, te vielä puolustitte tätä tässä reilu kuukausi sitten avoimesti. Joo, puolustitte Kela-korvauksia, että ne helpottavat hoitoon pääsyä. Totuushan on jotain aivan muuta.
tässä tiukassa taloustilanteessa veronmaksajien rahaa annettiin näille jättifirmoille, jotka tekee valmiiksi voittoa, niin 10 miljoonia. Tapasin tuossa muutamaa kansalaista, ja he kysyivät, että voisitteko pääministeri Orpo kertoa, että mikä on teidän suhde näihin terveysjätteihin, koska tässä tilanteessa annoitte niin paljon rahaa sinne. Kiitoksia. Kiitos. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Anteeksi, arvoisa puhemies. Pääministerin tehtävässä tavoitteena on turvata suomalaisten hyvinvointi, suomalaisten terveyspalvelut, suomalaisten työpaikat, ostovoima, Suomen turvallisuus. Meillä ei ole mitään erityissiteitä mihinkään. Ei mihinkään. Meidän pitää suhtautua hallituksen ja täysin tasapuolisesti julkisiin toimijoihin, yksityisiin toimijoihin. Me arvostamme julkisen sektorin arvokasta työtä, joka on aivan välttämätöntä tälle. Mutta me arvostamme myöskin yksityisiä toimijoita niin sosiaali- ja terveysalallakin. Suomen sosiaali- ja terveyspalvelut eivät toimisi tänä päivänä ilman yksityistä sektoria. Esimerkiksi täällä SCP-riveistä kehuttiin kovasti työterveyshuoltoa, joka pitkälti tuotetaan yksityisten toimesta ja niin edelleen. Minusta tämä kysymys oli hieman erikoinen. Kiitoksia. Edustaja Harkimo, olkaa hyvä. Mä kysyn, arvoisa puhemies, kun Kiuru on lopettanut, niin mä kysyn. Arvoisa puhemies, ärade talman, kysyisin ministeri Laasoselta, kun te olette suunnitellut, että yli 65-vuotiaat pääsisivät terveyskeskusmaksuilla yksityiselle lääkärille. Kuinka suuri budjetti tässä on, koska on kyseessä yli miljoonasta yli 65-vuotiaasta? Ja toinen kysymys on se, että se on tietysti hyvä, että ne pääsee sinne lääkäriin ja terveyskeskukseen, mutta kun se lääkärin vastaanotto ei pelkästään ole se asia, vaan sen jälkeen otetaan verikokeet, röntgenit ja kaikki muut, ja näihinhän ei ole mitään rahaa varattu. Miten nämä ihmiset, millä tavalla nämä ihmiset pystyy maksamaan nämä kulut? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ensinnäkin Kela-korvauksia maksetaan ihmisille ja asiakkaille, ei yrityksille. Niitä Kela-korvauksia maksettiin lääkärikäynneistä 1,5 miljoonalle suomalaiselle viime vuonna, ja sillä korvattiin kaikkiaan 3,4 miljoonaa lääkärikäyntiä. Eli se on todella merkittävä osa meidän terveysjärjestelmää jo nyt, että meillä on käytössä Kela-korvausjärjestelmä. Se on vuosikymmeniä toiminut. Valitettavasti viime vuosina, viimeksi viime hallituksen aikana, sitä ajettiin rankasti alas. Ja tämä hallitus haluaa palauttaa Kela-korvaukset voimiinsa. Me käynnistämme yli 65-vuotiaiden valtakunnallisen valinnanvapauskokeilu, joka mahdollistaa sen, että julkisen terveydenhuollon asiakasmaksun hinnalla voi päästä yleislääkärin vastaanotolle yksityiselle sektorille. Tämä on kokeilu, se ei laajuudeltaan tietenkään voi kattaa kaikkia palveluita. Budjetti on rajallinen, 335 miljoonaa kaikkia hallitus on 4 vuoden aikana, hallituskauden aikana varannut Kela-korvauksiin. Ja tämän kokeilun yksityiskohtia rakennamme parhaillaan, mutta tässä on pohjalla Kansaneläkelaitoksen hieno suunnitelma ja sitä viemme eteenpäin. Kiitoksia. Viimeinen lisäkysymys tähän aiheeseen liittyen. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ministeri Juuso, te puhutte, että kustannuksia pitää hillitä. Mutta miten niitä kustannuksia hillitsee se, että sairaat ihmiset odottavat 2 viikon sijaan 3 kuukautta? Se, että he joutuvat odottamaan hoitoon pääsyä pitempään, niin että se hoito annetaan myöhemmin, kun sairaudet ovat pahentuneet, niin miten se hillitsee kustannuksia? Ei mitenkään. Ja te sanotte, te tässä salissa eduskunnalle aiemmin totesitte, että te toivotte, että hyvinvointialueet pitävät kiinni tästä 2 viikon hoitotakuusta. No, sosiaalidemokraatit aikovat jokaisella hyvinvointialueella taistella sen puolesta, että tätä hoitotakuuta ei romuteta. Mutta kysymys kuuluu, oletteko te sananne mittainen? Nyt kun VM aikoo ryhtyä ohjeistamaan näitä alueita, niin voitteko taata sen, että VM-viesti on sama kuin teillä? Että VM toivoo, että 2 viikon hoitotakuusta pidetään kiinni. Pitääkö ne puheet, joita te ennen aikaisemmin eduskunnalle annoitte vai ei? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä.
Arvoisa puhemies, edustaja Lindtman viittaa nyt tähän päätökseen siitä, että meillä on Suomessa 6 hyvinvointialuetta, jotka haluamme ottaa erityisen tuen kohteeksi ja kohdistaa ohjausta sekä tähän ohjaukseen tulee osallistumaan sekä valtiovarainministeri että sosiaali- ja terveysministeriön henkilökunta. Pyrimme tietysti sellaiseen lopputulokseen, missä huomioidaan sekä kustannukset että myöskin palveluiden tuotanto ja se, että ihmiset oikeasti pääsevät hoitoon. Eli huomioidaan myöskin tämä substanssiosaaminen ja perustuslain takaamat riittävät palvelut. Yksityiskohdista en tässä ota kantaa, koska tämä työ on vasta hyvin alussa ja mitään suunnittelu- tai seurantaryhmiäkään ei ole vielä näille hyvinvointialueille asetettu, mutta tämä työ etenee ja pyrimme tekemään sen hyvässä yhteistyössä. Kiitoksia. Annan vielä vastauspuheenvuoron kunta- ja alueministeri Ikoselle. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Me olemme tuoneet eri ministeriöitä, se kysyttiin näiden ministeriöiden ohjauksesta, me olemme yhtenäistäneet eri ministeriöiden ohjausta. Valtiovarainministeriö koordinoi yhteistyötä, yhtä lailla sosiaali- ja terveysministeriö ja sisäministeriö ohjaavat myöskin alueita. Ja meillä on yhteinen intressi. Talous on toimintaa. Me haluamme, että toimintaa uudistetaan niin, että me saamme rahat riittämään, että me saamme henkilöstön riittämään ja ihmiset oikea-aikaisesti hoitoon. Siitä on kyse. Ja toki pidän palveluiden puolella kaikkein tärkeimpänä asiana sitä, että palveluiden painopistettä siirretään oikea-aikaiseen, riittävän varhaiseen tukeen. Ja sitä tämä rahoitusmalli ja muu, se kannustaa siihen, että kannattaa satsata siihen, kannattaa hakea näitä uudenlaisia tekemisen tapoja, joilla nämä kaikki tavoitteet turvataan. Et pidän tärkeänä, että ministeriöiden viesti on yhtenäinen ja kyllä, me haluamme ihmisten pääsevän hoitoon myöskin valtiovarainministeriössä. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Kemppi, olkaa hyvä. Nyt on puheenvuoro edustaja Kempillä. Arvoisa herra puhemies, ajoin tänään eduskuntaan 11-viikkoisen tyttöni kanssa. Hän kuuluu Suomen historian pienimpiin ikäluokkiin. Tänään on nimittäin julkaistu selvitys laskevan syntyvyyden syystä ja suunnan korjaamiseksi vaadittavista toimenpiteistä. Selvityksessä ehdotetaan perheille jopa 30 000 euron kannustinta ensimmäisen lapsen saamiseksi ennen 30 ikävuotta, ja että lapsiperheitä ja koulutusta suojellaan säästöiltä. Toivon, että hallituksella on voimaa ja rohkeutta viedä näitä selvityksen ehdotuksia läpi ja muuttaa politiikkansa suuntaan. Tähän asti olette toimineet nimittäin monessa kohtaa toisin. Mikään satsaus syntyvyyteen ei ole nyt liikaa. On kyse taloudestamme. Matala syntyvyys on miljardiluokan ongelma. On kyse onnestamme. Ihmisiä on tuettava saamaan niin monta lasta kuin he toivovat. Arvoisa puhemies, keskusta on sitoutunut toimimaan käänteen puolesta. Vanhempien lasten kasvatukseen käyttämä aika on tehtävä näkyväksi ja siitä tulee palkita. Arvoisa ministeri Grahn-Laasonen, millä aikataululla aiotte tehdä päätöksiä selvitykseen sisältyvien ehdotusten toimeenpanemiseksi? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puhemies ja kiitos, että valitsitte juuri tämän aiheen. Lämpimästi onnitteluja tyttärestä. Lapset ovat kaikkein tärkeintä, mitä meillä on, ja kaikkein tärkeintä politiikan ydintä. Tänään julkaistiin selvityshenkilöraportti 20 ehdotusta lapsitoiveiden tukemiseksi Suomessa, jossa syntyvyys on laskenut dramaattisesti viime vuosina. Tämä ei ole ainoastaan suomalainen ongelma, se koskee koko, voi sanoa, globaalia maailmaa. Mutta Suomessa ehkä se huoli herää siitä, että kun meillä on moni asia hyvin, meillä on erinomaiset lapsiperheiden palvelut, meillä on perhevapaajärjestelmä, monella tavalla Suomi on maailman parhaita maita toivoa perheellisäystä ja toteuttaa lapsihaaveita, niin miksi täällä syntyvyys laskee? Ja tähän selvityshenkilö toi monia uusia näkökulmia, joita hallitus tulee käymään läpi väestöpoliittisen ohjelmansa valmistelussa, ja moni asia menee jo eteenpäin. Tänään hallitus teki päätöksen siitä, että hedelmöityshoitojen kelakorvaukset palautetaan merkittävästi korotettuina. Se auttaa monia toteuttamaan elämän kaikkein perustavanlaatuisimpia haaveita. Kiitoksia. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää tähän aiheeseen liittyviä lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Aittakumpu, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies,
Usein voi tuntua siltä, että koskaan ei ole oikea aika vauvalle. Voin kuitenkin vakuuttaa, että aina on oikea aika. Lapsi on aina tervetullut. Kuukausi sitten julkistetun selvityksen mukaan kuitenkin joka neljäs raskaana oleva on kokenut syrjintää työelämässä raskauden vuoksi. Tämä on väärin. Tämä on väärin. Useimmiten koettu raskaussyrjinnän muoto on ollut määräaikaisen työsuhteen päättyminen. Määräaikaiset työsuhteet ovat yleisiä erityisesti nuorilla, korkeasti koulutetuilla naisilla. Useat heistä haluaisivat perustaa perheen, mutta läheisten tai työkaverien kokemukset raskaussyrjinnästä pelottavat. Raskaussyrjintä on laissa kiellettyä, mutta silti sitä valitettavasti ilmenee. Jos yhteiskunta ei arvosta lasten kasvattamista, se totta kai heijastuu myös syntyvyyteen. Arvoisa pääministeri, mitä aiotte tehdä tämän ongelman eteen, raskaussyrjinnän poistamiseksi Suomesta? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Joskus parempaa. No, ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, sillä raskaus- ja perhevapaa syrjintään liittyen tehdään tällä hetkellä työtä. Se on hallitusohjelmassa vahvasti linjattu, että haluamme torjua raskaus- ja perhevapaa syrjintää Suomessa. Joka neljäs on sitä kokenut. Se on järkyttävä tilasto. Suomessa ei voi olla tilannetta, että joka neljäs nainen jopa kokee raskaus- ja perhevapaa syrjintää työelämässä. Ja olen samaa mieltä siitä, että lapset on erittäin tervetulleita ja työelämän pitää lähettää myös se viesti, että jokainen lapsi on Suomeen erittäin tervetullut. Eli rakennamme perheystävällisempää työelämää. Tämä työryhmätyö on käynnissä valtiosihteerin Laura Rissasen johdolla, ja se tekee esityksiä hallitukselle ensi vuoden alussa. Ja haluan nostaa esiin myöskin isien roolin, eli hoivavastuun tasaisempi jakautuminen, isien vahvempi rooli myöskin tukee työelämän tasa-arvoa, ja tätä on myös tärkeää viedä eteenpäin myös eduskunnassa. Kiitoksia. Edustaja Eerola, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, mielestäni edustaja Kemppi nostaa esille erittäin tärkeän aiheen. Kiitokset siitä. Syntyvyyshän on alentunut tässä maassa suunnilleen vuodesta 2011 saakka, että joka vuosi on ollut aina pienempi ja pienempi ikäluokka, joskin siinä koronavuosina jossain kohtaa vähäsen sitten meni parempaan suuntaan, mutta ei kuitenkaan riittävästi. Ja tämä on vakava kysymys, joka uhkaa koko meidän hyvinvointivaltion tulevaisuutta, kun ikäluokat on pienempiä ja pienempiä. Samaan aikaan sitten edellisessä aiheessa käsitelty eläkeläisten määrä kasvaa. No nyt kuultiin tämä ikään kuin tämä lapsivähennys, eli tämä työtulovähennyksen lapsikorotus on tulossa, ja sitten kuultiin, että hedelmöityshoitojen nämä Kela-korvaukset palautetaan. Myöskin pienen kuulonen asia, mutta lapsiperheelle tärkeää se vaippojen hinta tulee alenemaan. Mikä teidän arvionne on, ministeri Grahn-Laasonen, millä aikavälillä nämä nyt toteutettavat toimenpiteet ehkä mahdollisesti saattavat lapsiluvun taas kasvuun, ja tarvitaanko vielä kenties jotain muita toimenpiteitä? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kun puhutaan lapsitoiveiden toteuttamisesta, niin liikutaan hyvin yksityisellä perhe-elämän alueella. Enkä aseta liikaa odotuksia sille, että suoraan politiikalla tai eduskunnasta käsin voitaisiin syntyvyyteen suuresti vaikuttaa. Mutta on olemassa sellaisia toimia, joita tänään selvityshenkilökin esitti, joilla voidaan rakentaa perheystävällisempää ja lapsimyönteisempää Suomea, jolla voidaan purkaa esteitä sille, että ihmiset voisivat toteuttaa omia lapsitoiveitaan. Suomessa erityinen ongelma on sen välillä, että mikä on toivottu lapsiluku ja toteuma. Ja yritämme keskittyä siihen, että mitkä ovat ne mahdolliset esteet ja mitä voimme tehdä enemmän, jotta ihmisten lapsitoiveet voisivat toteutua mahdollisimman täysin. Nämä hedelmöityshoidot on tärkeä asia. Myöskin nämä taloudelliset kannustimet, työtulovähennyksen lapsikorotus, myöskin vaippojen arvonlisävero helpotus. Nämä ovat varmasti yksittäisiä asioita. Ja yksi, mikä täältä selvityksestä myös nousee, on se, että erityisesti nuorten miesten työllisyyttä täytyy vahvistaa. Koulutuksella ja työllisyydellä on nimittäin yhteys myöskin siihen, millä todennäköisyydellä saa kokea vanhemmuuden onne. Kiitoksia. Edustaja Hoskonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, parhain tehtäväni, mitä elämässäni on saanut, on olla kolmen lapsen ukkina. Ja olen huomannut näissä perheissä sen taloudellisen hädän, vaikka he tekevät molemmat puolisot töitä ankarasti, niin heillä on kuitenkin talous aina tiukalla. Ja kuten tiedämme, niin verotus ei enää suosi lapsiperheitä. Sama koskee lapsilisien määrää, niiden ostovoima on vähentynyt koko ajan. Ja tämä jatkuva kustannus nousi, josta olen puhunut tässä salissa satoja kertoja, tästä järjettömästä energiahinnan noususta, jonka olemme itse aiheuttaneet.
Sille on aina naureskeltu. Saa nauraa edelleen, mutta on ihan varma, että vuoden kuluessa ei nauru hymy hyytyy niitä kovimmilta naureiltakin. Jos me emme puutu näiden lapsiperheiden ja ihmisten elämän helpottamiseen järkevillä päätöksillä, niin tässä käy huonosti. Kysyn pääministeri, että tuntien tämän tuskan, mitä moni suomalainen iso vanhempi tänä päivänä tuntee katsoessaan omien lastensa taistelua isovanhempina, niin miten te aiotte tässä asiassa toimia? Koska esimerkiksi lapsivähennyksen täysimääräinen palauttaminen tai sitten vastaavat verotoimenpiteet, niin olisivat nyt todella tarpeen, koska jos me halutaan Suomeen lisää veronmaksajia, niin meillä ei muuta keinoa ole. Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä lapsivähennys tosiaan palaa ensi vuoden alusta. Se on merkittävä vastaantulo. Mutta se niin on, että se kaikkein paras lääke lapsettomuuteenkin on, tai siihen, että lapsia syntyy niin vähän, on se tulevaisuuden usko. Ja siksi Suomea täytyy laittaa kuntoon. Ja mitä useammalla on töitä siellä kotona, niin silloin uskalletaan myöskin lähteä sitä lapsiunelmaa toteuttamaan. Ja kun uskotaan myöskin siihen, että Suomi pysyy hyvänä maana, jossa koulut pelaa, on turvallista, niin sinne uskalletaan oikeasti sitä perhettä perustaa. Tiedetään, että sillä omalla lapsella on asiat hyvin. Meillä on paljon haasteita, tosi paljon. Mutta kyllä mä edelleenkin, mutta esimerkiksi tällä viikolla taas vierailin tässä koulussa, niin se näkee, että vaikka kouluissakin on paljon nimenomaan haasteita, niin siellä meillä on aivan upeat koulut. Meillä on maailman parhaat opettajat. Meillä on täällä turvallista. Meillä on aivan liikaa niitä nuoria, joilla on huonosti, mutta suurimmalla osalla menee hyvin. Ja pidetään Suomi yhdessä sellaisena, että tänne uskaltaa niitä lapsia lähteä, tai sitä perhettä lähteä perustamaan. Kiitoksia. Edustaja Perholehto, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kuten täällä on todettu, lapsiperheellistyminen on todella harrastoive monelle suomalaiselle nuorelle ja kiitän siitä, että tähän on selvityksen muodossa tartuttu. Perehdyin itse tänä aamupäivällä tähän selvitykseen ja erityisellä mielenkiinnolla katsoin kohtaa, jossa puhuttiin siitä, millä tavalla nimenomaan työmarkkinat voivat osaltaan vaikuttaa siihen, onko lapsihaaveita mahdollista toteuttaa. Peilasin selvitystä myös hallituksen politiikkaan ja hallitusohjelmaan todetakseni, että siinä selvityksessä esimerkiksi sanotaan, että työn vakaus, se, että on pysyvä työsuhde, sillä on merkitystä ja raskaussyrjintä, joka niin ikään tänään täällä on jo noussut esiin, on olennainen asia, joka voi vaikuttaa. Samaan aikaan Orpon hallitus sallii perusteettomia pätkätöitä. Te olette madaltamassa irtisanomiskynnystä. Te ette ole tähän mennessä esittäneet mitään konkreettista raskaussyrjinnän estämiseksi. Kysyisin teiltä, ministeri Satonen, millä tavalla ajattelette, että näihin puututte, ja toivon, että vastaatte jotakin konkreettista. Kiitoksia. Ministeri Satonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, ensinnäkin mitä tulee tähän määräaikaisiin työsuhteisiin, niin se hallitusohjelman kirjaus, jonka olen täällä useasti toistellut, mutta toistan edelleen, on siis niin, että määräaikaiseen työsuhteeseen voidaan palkata ilman eri perustetta, mutta se ei saa johtaa ketjuuntumisen lisääntymiseen. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että se sen ensimmäisen työpaikan voi saada helpommin. Ja tämä ketjuuntuminen on nimenomaan julkisen sektorin ongelma. Minulla oli tänään mahdollisuus tavata SuPerin uusi puheenjohtaja. Ja oli ilahduttavaa kuulla häneltä siitä, että lähihoitajien osalta entistä enemmän tänä päivänä tarjotaan vakituista, toistaiseksi voimassa olevaa työtä, ja suunta on niin kuin oikea siinä, ja määräaikaisia työsuhteita on tällä alalla vähemmän. Se on oikein, koska siellä on voimakas työvoiman tarve. Mutta totta kai me haetaan tällä, mihin pääministerikin viittasi, ylipäätään sitä, että suomalaisille on töitä ja työstämiskynnystä saada alemmaksi, niin sitä kautta ja vahvistaa meidän taloutta ja tulevaisuuden uskoa. Kiitoksia. Edustaja Autto, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, pääministeri jo aiemmin hienosti kuvasi sitä, kuinka hänen hallituksensa työskentelee sen puolesta, että suomalaisilla on vahva tulevaisuuden usko. Se koostuu varmasti siitä, että me koemme, että Suomi on turvallinen maa, mutta että tämä on myös taloudellisesti menestyvä maa. Hallituksen tekemät uudistukset tässä mielessä ovat todella tärkeitä, että perheillä on myös sitä taloudellista varaa, jonka perään vaikkapa edustaja Hoskonen hyvin peräänkuulutti. Itse 4 pienen lapsen isänä koen myös valtavan tärkeäksi sen, että lasten koulutie on turvallinen, että koetaan, että arki sujuu hyvin, koska vanhempana
varmasti se elämän suurin haave on, että menisipä omilla lapsilla hyvin. Viime aikoina olemme kuitenkin Suomessakin joutuneet lukemaan uutisia siitä, kuinka nuorten keskuudessa erilaiset vaikkapa väkivaltaiset ilmiöt ovat lisääntyneet, niin kysyisinkin siitä, miten hallituksen toimenpiteet koulutien turvaamisesta ja sitä kautta lasten elämän polun turvaamisesta ovat etenemässä. Kiitoksia. Ministeri Adlercreutz, olkaa hyvä. Ärade talman, arvoisa puhemies. Kun puhutaan lasten saannista, siitä, että mitä pohtii omat osaltaan niin perheen muodostamista, niin tietenkin tulevaisuuden näkymillä on aivan keskeinen vaikutus. Ja mitä enemmän tulevaisuudessa näkyy huolia, epävarmuutta, niin sen vaikeammaksi se perheen perustaminen varmaan omassa mielessä muodostuu. Ja koulu on ihan keskeisessä asemassa. Se, että koemme, että koulu toimii, että siellä saa sitä apua, mitä tarvitsee, että kokee, että koulu on turvallinen paikka omalle lapselle. Tämän suhteen teemme paljon. Oppimisen tuen esitys tulee eduskuntaan. Siinä tarjoamme monenlaista apua oppilaille, nuorille, jotka voivat olla eri tavalla haasteiden edessä. Lisäämme tasa-arvorahaa, jolla voimme tukea niitä kouluja, jotka ovat haastavassa asemassa, ja kaiken kaikkiaan panostamme kouluun ja opin tiehen. Mutta jos vanhempana saan vielä yhden huomion antaa, niin kun puhumme vanhemmuudesta, niin tuntuu siitä, että tavoittelemme sitä täydellistä vanhemmuutta, joka taas asettaa rimaa hieman korkeammalle. Jos hyväksymme sen, että vanhemmuutta voi olla monenlaista, vanhemmuuteen voi oppia, ja jos me myöskin pohtisimme sitä, miten opiskelijoita voitaisiin tässä opiskelijuuden ja vanhemmuuden nämä asiat yhdistää, ministeri, niin saisimme aika hyvää on aikaa. Loppunut nyt. Kyllä. Edustaja Alametsä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, minusta tuntuu, että me täällä nyt sivuutetaan isoja syitä, mitkä tähän kysymykseen liittyy. Moni nuori etenkin, jotka on siinä iässä, että perheen perustaminen innostaisi, oikeasti ei pysty maksamaan vuokraansa, eikä heillä ole varaa aina ostaa ruokaansa, on iso huoli tulevaisuudesta, ja sitten vielä on nämä suuret hallituksen leikkaukset esimerkiksi mielenterveyspuolelle, mitkä vaikuttaa kovasti nuoriin. Ja monella on vaikka diagnosoimattomia terveysongelmia, mitkä vaikeuttaa sitten lapsen saamista siinä vaiheessa, kun se aika olisi. Tämäkin johtuu siitä, että meidän julkisessa terveydenhuollossa ei huomata näitä haasteita ajoissa, ja niissä ei pystytä auttamaan. Ja tosiaan monen elämäntilanne ei yksinkertaisesti salli sitä, että he pystyisivät perhettä perustamaan. Kysyisin vielä Sanne Grahn-Laasoselta erityisesti, että millä tavalla te voitte varmistaa, että nuoret tulisivat oikeasti toimeen tässä hetkessä, ei vain luottaen tulevaisuuteen ja toivoen Suomen kasvua, vaan se, että tällä hetkellä nuoret ja etenkin opiskelijat, jotka ovat vaikeassa tilanteessa, saisivat mahdollisuuden myös toteuttaa perhehaaveitaan. Kiitos. Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Mielestäni kysymyksessä oli tärkeä näkökulma se, että ei pidä sivuuttaa niitä nuoria aikuisia, joita tämä keskustelu eniten koskee. Eli ihmisiä, nuoria ihmisiä, jotka pohtivat sitä kysymystä, että toivovatko he elämältä lasta, toivovatko he, että heistä tulisi vanhempia jonain päivänä. Ja siitä syystä tässä selvityshenkilön raportissa, joka ei muuten sivuuttanut tätä näkökulmaa, niin nostettiin esiin se, että meidän tulisi järjestää myös kuulemisia ja keskusteluja ja ihan semmoista tietopohjasta näkemyksen hakemista nimenomaan nuorilta aikuisilta näistä kysymyksistä, jotta ne toimet, mitä kohdennetaan, niin olisi oikeita. Ja tässä on vahva tutkija taustapohjalla. Tässä on Anna Rutschirk, joka on varmasti maamme parhaita, ja lisäksi on myös muuta tutkijoita käytetty tässä raportin laatimisessa. Näihin huoliin, mitä nostitte, niin ne ovat aivan oikeita ja todellisia. Ja esimerkiksi yksi keino, mikä hallituksen pöydällä vahvasti on mielenterveyspalvelujen vahvistaminen. Me toimme eduskuntaa lasten ja nuorten terapiatakuun, mikä on ennaltaehkäisevää työtä, ja tätä työtä pitää jatkaa, jotta luodaan niitä tulevaisuuden näkyviä. Ja sitten työllistymisen ja Suomen talouden saaminen kuntoon, sillä on iso merkitys sille, että mitkä ne tulevaisuuden näkymät on kouluttautumisesta, työllistymisestä ja sen oman elämän rakentamisesta. Tähän haluamme panostaa. Kiitoksia. Edustaja Lohikoski, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, yksi syy historiallisen alhaiseen syntyvyyteen on se, että lapsia saadaan myöhään. Suomessa on Pohjoismaiden korkein äidiksi ja isäksi tulemisen ikä ja Pohjoismaiden alhaisin syntyvyys. Yhteiskunta ei tue lasten saamisen alkamista silloin,
kun se olisi suotuisinta. Nuorten aikuisten elämässä on monia epävarmuuksia, eikä tämä hallitus valitettavasti paranna tilannetta. Tulevaisuususko on nuorilta viety. Te olette leikanneet lapsilta ja perheiltä esimerkiksi työttömyysturvan lapsikorotuksista, asumistuista, koulutuksesta. Tämä hallitus on myös pahentanut lapsiperheköyhyyttä. Selvityksen, josta tässä puhuttiin, toimenpide-ehdotukset koskevat muun muassa lasten ajoitusta elämänkulussa sekä vauva- ja lapsiperheiden palveluita ja etuuksia. Tänään julkaistussa selvityksessä esitettiin myös muun muassa, että lapsiperheitä ja koulutusta priorisoitaisiin, eikä niistä leikattaisi. Arvoisa hallitus, miten te otatte tämän toimenpide-ehdotuksen huomioon, että lapsiperheiltä ei leikattaisi ja perheiden palveluita parannettaisiin? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Suomalainen yhteiskunta kaikkineen priorisoi perheitä erittäin laajasti. Se on meille hallituksena myös todella tärkeä asia. Me haluamme, että Suomi on lapsiperheille hyvä maa. Me haluamme tehdä tekoja sen puolesta, että se olisi yhä enemmän sitä. Yksi asia on se, että vanhemmilla olisi töitä, että nuorilla aikuisilla olisi työllistymisnäkymiä, että meidän julkisen talouden velkavuorta ei sysätä nuorille sukupolville, näille perheellistyville nuorille aikuisille, pienille ikäluokille tai meidän lapsille tai lapsenlapsille, vaan me kannamme omaa vastuuta. Ja yksi asia, joka myös tässä vahvasti nousi, oli se, että panostetaan koulutukseen. Ja se on tietysti, silloin vahva yhteys myös tutkimuksessa, että korkeammin koulutetut saavat enemmän lapsia, eli lapsitoiveet toteutuvat todennäköisemmin. Ja siitä syystä niin ilolla kyllä tuon sen hallitusohjelmakirjauksen ja tämän hallitusohjelman hengen tietoon, että hallitus on vahvasti panostanut koulutukseen hallitusohjelmassa. Eli vaikka tehdään isoja julkisen talouden säästöjä, niin koulutus on ollut erityissuojeluksessa. Sinnekin joudutaan kohdentamaan jonkin verran toimia, mutta isossa kuvassa koulutukseen panostetaan isosti rahaa, muun muassa perusopetuksen vahvistamiseen, oppimisen tukeen 200 miljoonalla eurolla. Kiitoksia. Edustaja Mehtälä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Kun puhumme lapsista, puhumme Suomen tulevaisuuden kannalta kaikkein tärkeimmästä kysymyksestä. Mutta suurperheiden ja monilapsisten perheiden merkityksestä Suomelle puhutaan liian vähän. Ensi vuoden alusta usea monilapsinen perhe on todella vaikean tilanteen edessä, koska te päätitte poistaa omistusasujien asumistuen. Tätä tukea ovat saaneet erityisesti monilapsiset perheet. Tässä on kyse 37 miljoonasta eurosta. Se on paljon vähemmän kuin esimerkiksi yksityislääkäreiden Kela-korvaukset, jotka eivät ole hyödyttäneet yhtään mitään. Keskustalle on päivän selvää, että monilapsiset perheet tarvitsevat tukea. Arvoisa ministeri Grahn-Laasonen, mitä te sanotte niille isille ja äideille, jotka tällä hetkellä katsovat tätä lähetystä ja ihmettelevät, miten tammikuusta eteenpäin selvitään? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies, ja kiitos kysymyksestä. Ensimmäisenä haluaisin nostaa esiin, kun mainittiin suurperheet ja monilapsiset perheet. Niin kuin sanoin aiemmin, lapset ovat Suomeen todella tervetulleita, ja tämän hallituksen kauden alussa heti teimme korotuksia monilapsisten perheiden lapsilisiin. Se oli mielestäni tärkeä päätös. Ja sitten tähän asumistukikysymykseen, niin asumistukimenot on Suomessa kasvanut viime vuosina todella paljon, ja hallitus kohdentaa julkisen talouden säästöjä myöskin asumisen tukiin. Nämä päätökset on pyritty tekemään tavalla, jossa sitä tukea kohdennetaan sitä kaikkein eniten tarvitseville, ja tämän päätöksen osana on se, että omistusasunnot eivät enää ole asumistuen piirissä. Ja tällä päätöksellä pyritään siis siihen, että varallisuus otetaan paremmin huomioon, ja nämä päätökset on myöskin tulossa sitten eduskunnan käsiteltäväksi vielä tänä syksynä, mikä tulee tähän varallisuusharkintaan ja siihen, että miten tukea kohdennetaan sitä kaikkein eniten tarvitseville, koska on selvää, että näissä julkisen talouden oloissa niin säästöjäkin täytyy tehdä. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Meriluoto, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kun Kataisen hallitus aikoinaan päätti myydä Fortumin sähköverkot pääomasijoittajille, oli Vasemmistoliitto ainoa puolue, joka hallituksessa tätä vastusti. Ja näiden kauppojen hinta onkin sittemmin tullut suomalaisille kuluttajille valitettavan selväksi. No, nyt tätä samaa virhettä ollaan toistamassa, kun hallituksen luonnoksessa uudeksi vesihuoltolaiksi jätetään ovi auki yksityistämiselle. Näin, vaikka täällä eduskunnassa yksimielisesti hyväksyttiin tämä Vasemmistoliiton aktiivien tekemä todella suuren suosion saanut kansalaisaloite
vesihuollon pitämiseksi kokonaan julkisessa omistuksessa. Arvoisa ministeri Essayah, miksi tällainen mahdollisuus vesihuollon osuuksien myynnistä on jätetty tähän luonnokseen, ja aiotteko te korjata tämän virheen? Ja jos aiotte, niin millä aikataululla? Kiitoksia. Ministeri Essayah, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, tämä hallitus nimenomaan estää vesihuollon yksityistämiseen. Meidän hallitusohjelman kirjauksessa lukee selkeästi, vesihuollon toiminta turvataan ja vesivarat pidetään kansallisissa käsissä. Nyt edustaja Meriluoto ei ymmärrä sitä, että nykytilanne on se, että tällä hetkellä kunta voi halutessaan myydä aivan kaiken kenelle tahansa. Ja tätä nimenomaisesti hallitus lähtee nytten torppaamaan. Ja sen lisäksi vielä täytyy edustaja Meriluodon muistia virkistää siitä, että viime hallituskaudella yksimielinen maa- ja metsätalousvaliokunnan mietintö toteaa, että nykyistä tilannetta vastaava pienehkö yksityinen vähemmistöomistus on syytä mahdollistaa tulevaisuudessakin. Eduskunnan tahtotila, jossa teidän puolueenne Vasemmistoliitto on ollut hallituksessa, on siis antanut ohjeet, että on edelleenkin mahdollistettava pienimuotoinen yksityinen omistaminen. Eli tällä ohjeistuksella, minkä edellisen... Anteeksi, herra puhemies, täällä on niin paljon meteliä, ettei saa ääntänsä kuuluviin. Tällä ohjeistuksella, minkä edellisen hallituksen johdolla on tehty, tällä ohjeistuksella on lähdetty tekemään lainsäädäntöesitystä, joka on siis tällä hetkellä vasta lausuntokierroksen läpikäynyt, ja me tulemme hyvin tarkasti tarkastelemaan perustuslakiasiantuntijoiden lausunnon perusteella, onko mahdollisuus kiristää siitä, mitä edellinen hallitus on ollut säätämässä ja mahdollistamassa, koska meidän tahtotilamme nimenomaan on se, että me haluamme pitää vesihuollon julkisessa omistuksessa. Me emme halua yksityistää sitä tavalla, jota edellinen hallitus oli mahdollistamassa. Ja tähän aiheeseen liittyen edustaja Huru, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa herra puhemies. Perussuomalaisille on tärkeää, että vesivarat pysyvät suomalaisissa käsissä. Edellinen hallitus ei hoitanut tätäkään asiaa kuntoon, ja tällä hetkellä on mahdollista myydä vesiyhtiöt jopa 100%. Vesi ei saa joutua ulkomaisiin käsiin, siksi tämä hallitus toimii ja puuttuu asiaan kiristämällä lainsäädäntöä. Olisi hyvä, ettei oppositio levitä harhaanjohtavaa tietoa vesihuoltolain uudistamisesta. Tässä on kyse hallituksen täysin selkeästä linjasta. Vesihuollon toiminta turvataan ja vesivarat pidetään nimenomaan kansallisissa käsissä. Nykytilan jatkuminen sen sijaan voisi johtaa katastrofiin. Valmistelussa oleva laki kieltäisi enemmistöomaisuuden tai omistusten myymisen kaupallisille yksityisille toimijoille, siis kieltäisi. Kunnille puolestaan halutaan antaa etuosto-oikeus nykyisiin yksityisiin vesilaitoksiin. Arvoisa puhemies, kysyn arvoisalta maa- ja metsätalousministeriltä, voisitteko edelleen oikaista tätä opposition levittämää väärää tietoa ja kertoa, että hallitus etenee tässäkin asiassa suomalaisten etu edellä? Kiitoksia. Seuraavaksi puheenvuoro. Hyvät edustajat, pyydän hillitsemään tätä meteliä sekä silloin, kun edustajat esittävät kysymyksiä, että silloin, kun ministerit vastaavat niihin kysymyksiin. Ministeri Essayah, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Rauhoitutaan todellakin kaikki, koska tämä hallitus nimenomaisesti estää sen vesihuollon yksityistämisen. Nykytilanne on se, että kunta voisi halutessaan myydä ihan kaiken ja kenelle tahansa. Ja siksi tarvitaan kiristyvää lainsäädäntöä. Ja sen tähden me tällä hetkellä eduskunnan edellisen hallituskauden mukaisen tahtotilan mukaisesti katsomme, että miten pystymme säätämään sen lainsäädännön, koska eduskunnan tahtotilassa on tuotu esille se, että ehdoton myyntikielto ei olisi ollut sen eduskunnan maa- ja metsätalousministeriön valiokunnan mietinnön mukainen, eikä myöskään sen ponnen mukainen, mikä siinä mietinnössä oli, jossa
käskettiin juurikin kunnallisen itsehallinnon kohdalta tätä asiaa tarkastella. Mutta tämä hallitus tulee varmistamaan sen, että vesihuoltoa ei yksityistetä. Valitettavasti edellistä hallitusta tämä asia ei kiinnostanut, ja meillähän Suomessa on jo jonkin verran niitä vesihuoltoyrityksiä, joissa on, ja vesihuoltoa, jossa on myöskin yksittäisiä osakeyhtiöitä mukana omistuksessa. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Edustaja Sammallahti, olkaa hyvä. Puheenvuoro on seuraavaksi edustaja Sammallahdella. Kiitos, arvon puhemies. Mukava puhua, kun edustaja Kurvisenkin kädet ovat jo laskeutuneet. Yksi Suomen menestyksen kulmakivistä on kilpailukykyiset, työllistävät ja kasvua luovat yritykset. Hallituksen uudistus sovittelujärjestelmän kehittämisestä parantaa sovittelijan edellytyksiä turvata suomalaisten yritysten kilpailukykyä ja vahvistaa lainsäädännön keinoin sitä viennin linjaa, jota sovittelijat on tukeneet jo 1960-luvulta asti. Työmarkkinaosapuolilla on jatkossakin täys vapaus sopia palkankorotuksista ja niiden kohdennuksista, ja myös sovittelija voi jatkossakin esittää kohdennuksia työvoimapula-aloille tai palkkatasa-arvon edistämiseksi. Opposition kiihkeä pelottelu ei näitä tosiasioita miksikään muuta. Arvoisa valtiovarainministeri Purra, kuinka tärkeänä pidätte sovittelujärjestelmän uudistamista ja muita hallituksen tekemiä rakenneuudistuksia suomalaisten yritysten kilpailukyvylle, julkisen sektorin palkanmaksukyvylle, talouskasvulle ja koko suomalaisen hyvinvoinnin rahoittamiselle? Onko Suomella varaa jättää nämä uudistukset tekemättä, kuten oppositio vaatii? Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, hallitukselta monesti vaaditaan toimia esimerkiksi kasvun edistämiseksi. Hallitus ja valtio voi huolehtia siitä, että yritysten ja tässä tapauksessa vientisektorin toimintaedellytykset ja se pelikenttä ovat sellaisia, että ne kannustavat kasvuun. Kasvu, jota me haemme, niin tapahtuu nimenomaan sillä yksityisellä sektorilla. Vientisektorin kilpailukyky hyvin pitkälle määrittää sen, mikä on julkisen sektorin, julkisen talouden kantokyky. Ja siinä mielessä esimerkiksi työmarkkinoille tehtäviä uudistuksia, niin nimenomaan vientisektorin ja yritysten kilpailukyky hyvin pitkälle määrittää sen. Tämä päänavaus, jota vientipuolelta edellytetään, on tässä maassa enimmäkseen aina toteutunutkin. Ei tosin aina. Mutta kun mietitään tätä hyvinvointijärjestelmän rahoitusta, julkisen talouden kantokykyä, jotka on kirjattu hallitusohjelmaankin esimerkiksi tämän vientipalkkamallin uudistamisen yhteyteen, niin nämä ovat niitä juuri sinne ytimeen meneviä asioita, joista meidän pitää olla kiinnostuneita. Me haluamme, että sekä Suomen vientisektori että yritykset ovat kilpailukykyisiä. Toki tähän vaikuttaa moni muukin asia, esimerkiksi yhteisöverokanta, yritys- ja pääomaverojärjestelmä ja niin edelleen. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Samalla kyselytunti on päättynyt.